Niin, nyt esittelen tämän, missä minä olen, paikan, kun mä yksin täällä kuitenkin olen. Joo, tästä tullaan sisälle ja ulos mennään. Minun huone. Yleisiä telkkarihuoneita. Telkkarihan siinä. Askarteluhuone. Suihku ja WC. Hätäpoistumustie. Tuo pyykkitupa. Toinen vessa, suihku. Ja keittiö. Näin ikään. Joo, minä kuvanan. Meillä joku päivä on mulla perätteihin asti aikoo, niin mä käyn kiertämässä tämän. Käyn tuolla rannassa ja siellä suunnalla. Ei kun vaan näkemiin.